Tervehdys taas. Tällä videoluennolla pohditaan hieman tarkemmin työmarkkinoiden kohtaanto-ongelmia. Me tiedetään, että työllisyys ja työttömyys tietenkin riippuu hyvin voimakkaasti suhdannekehityksestä. Ja siksi me voidaan aloittaa ensiksi hieman pohtimalla, että mitä tarkoitetaan, kun talous ajautuu taantumaan. Uutisten mukaan Suomen talous on itse asiassa ollut lievässä taantumassa jo viime syksystä, eli vuoden 2022 syksystä lähtien. Ja tässä on ehkä tärkeää myös huomata, että yleensä Suomessa, kun puhutaan taantumassa, tarkoitetaan tämmöistä niin sanottua teknistä taantumaa, joka määritellään siten, että jos BKT laskee kahtena perättäisenä vuosineljänneksenä, eli periaatteessa puolen vuoden ajan, niin tällöin puhutaan taantumasta. Mutta tämä on tosiaan ehkä jossakin määrin mielivaltainen määritelmä taantumalle, ja esimerkiksi Yhdysvalloissa taantumaa ajatellaan hieman laaja-alaisemmin, eli ei pelkästään tuijoteta BKT-muutosta, vaan otetaan huomioon myöskin työllisyys ja kulutus ja investoinnit. Ja siinä mielessä, että jos ajatellaan myöskin taantumaa työllisyyden kannalta, niin Suomen talouskehitys ei nyt ole kuitenkaan ollut niin hirveän heikko tässä ihan viime vuosina. Eli tässä on Tilastokeskuksen työvoimatutkimuksen mukaan perusteella laskettu työikäisten työllisyysastetta. Ja nämä tiedot ulottuu nyt ihan vuoden 2023, eli kuluvan vuoden toukokuuhun saakka. Ja nähdään, että ihan tässä viime aikoinakin työllisyysaste on kehittynyt oikeastaan ihan myönteisesti. Eli jos jotakin positiivista Suomen taloudesta halutaan nähdä, niin se on ehkä nimenomaan tämä työllisyysasteen nousu. No, miten sitten työllisyys riippuu nyt tämmöisistä suhdanteista? Tässä on kuvio tuolta Koren oppikirjasta, joka havainnollistaa tätä työpaikkojen syntymistä ja työpaikkojen tuhoutumista. Eli jatkuvasti tietenkin taloudessa tapahtuu jonkinlaista rakennemuutosta, eli tarpeettomia työpaikkoja häviää ja uusia työpaikkoja syntyy, kun teknologia kehittyy, talouden rakenteet muuttuvat, eli tarvitaan sitten lisää työvoimaa jossakin sektorilla, joissakin yrityksissä ja joissakin taas ei enää ole tarvetta sille entisen kantaiselle työvoimalle. Eli tässä kuviossa on tosiaan otettu Yhdysvaltojen tilanne havainnollisuuden vuoksi tuossa 2000-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä. Tässä sininen viiva kuvaa noita syntyneitä työpaikkoja ja punainen viiva kuvaa tuhoutuneita työpaikkoja. Eli aina silloin, kun sininen viiva kulkee tuon punaisen viivan yläpuolella, niin työllisyys paranee. Ja sitten kun taas punainen viiva on sinisen viivan yläpuolella, niin työttömyys lisääntyy. Ja tuossa on myöskin oppikirjan laatijat ovat havainnoistamassa harmaalla taustavärellä tuon taantuman. Eli tämä nyt luultavasti viittaa tähän NBER, eli National Bureau of Economic Researchin määrittelemään taantumaan Yhdysvalloissa. Eli havaitaan, että tuo taantuma-aikana on tuo punainen viiva selvästi tuolla sinisen viivan yläpuolella pääasiassa noissa molempina taantumajaksoissa tuossa 2000-luvun alussa. Eli silloin tietenkin taantuman aikaan silloin erityisesti yritykset on ongelmissa, joutuvat irtisanomaan työpaikkoja ja taas välttävät palkkaamasta uusia henkilöitä. Mutta sitten taas, kun talous kasvaa, niin yleensä sitten tarvitaan myöskin lisää työvoimaa ja myöskin sitten tämä tämmöinen työpaikkojen tuhoutuminen suhteessa siihen uusiin työpaikkoihin pienempään. No, tässä myöskin voidaan ehkä huomata tämä tämmöinen Yhdysvaltojen tapauksessa 2000-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä tämä laskeva trendi, eli mikä viittaisi nyt siihen, että tämä talouden dynamiikka ei kuitenkaan ole kehittynyt myönteisesti, että vaikka näitä työpaikkoja syntyi enemmän kuin niitä tuhoitui, niin tavallaan tämä myöskin tämä tämmöinen vaihtuvuus pieneni tuossa työvoimasta. Eli myöskin tämä tämmöinen
tämmöinen vaihtumus nyt olisi merkki siitä tämmöisestä talouden rakennemuutoksesta ja tavallaan semmoisesta niin positiivisesta kasvusta. Eli tuo kieli, tuo laskeva trendi molemmissa tämmöisestä talouden dynamiikan heikkenemisestä kuitenkin. No, yksi tapa tarkastella myös tätä tämmöistä talouden dynamiikkaa, varsinkin kun puhutaan nyt siitä työmarkkinoiden toimivuudesta ja työpaikkojen ja työntekijöiden kohtaannosta, on tämä englantilaisen taloustieteilijän Beveridgen mukaan nimetty käyrä. Ja tässä on periaatteessa kahdella akselilla, vaaka-akselilla merkitään työttömyysaste, ja pystyakselilla on avoimet työpaikat suhteessa työvoimaan. Eli jos on paljon avoimia työpaikkoja, niin silloin tavallaan on yleensä jonkinlainen noususuhdanne, on työvoimapula, ja silloin tietenkin luontevasti meillä on korkea tai alhainen työttömyysaste. Ja toisinpäin, jos on hyvin vähän avoimia työpaikkoja, ja silloin taas on korkea työttömyysaste, ollaan tämmöisessä laskusuhdanteessa. Ja ehkä toi, tässä kuviossa on otettu kaksi maata, mutta ehkä toi tuollaisella violetilla kuvattu Espanjan tilanne kuvaa hyvin tämmöistä laskevaa Beveridge-käyrää, eli nähdään tämmöinen käänteinen yhteys noiden avoimien työpaikkojen ja työttömyysasteen välillä. Ja toi tuommoinen laskeva suora Espanjan tapauksessa vaikuttaa olevan niin kuin hyvinkin tämmöinen ajan myötä niin kuin stabiili, että se ei kauheasti muutu. Ja tosiaan, niin kun, jos sitten verrataan Norjaan, niin Norjassa taas myöskin vaikuttaa niin kun ajan myötä hyvin vakaalta, mutta se on lähes pystysuora. Et siellä Norjassa on tuo työttömyysaste ollut tuossa 2000-luvun aikana hyvin alhainen, lähes aina alle 5%. Ja riippumatta siitä, että mikä suhdannetilanne, kuinka paljon suhdannetilanteen mukaan tuo avoimien työpaikkojen määrä vähän vaihtelee, mutta työttömyysaste on koko ajan ollut harvinaisen alhainen. Ja oletan, tämä johtuu luultavasti tästä, että Norjassa on ollut pitkän aikaa oikeastaan työvoimapulaa, ja on myöskin paljon ulkomailta rekrytoitu, muun muassa Suomesta sairaanhoitaja on mennyt töihin Norjaan, niin tavallaan Norjassa tämä tämmöinen vahva työvoimapula pitää tuon työttömyysasteen alhaisena oikeastaan suhdannetilanteesta riippumatta. Sen sijaan Espanjassa on ollut hyvinkin suuri ongelma työttömyyden kannalta. Tuolla varsinkin finanssikriisi iski Espanjaan hyvin, hyvin voimakkaasti, ja työttömyysaste on ollut joinakin kvartaaleina jopa yli 25%, eli neljäsosa työvoimasta on ollut työttömänä. Ja tämä on hyvinkin suuri luku ja aiheuttaa myöskin paljon sosiaalisia ongelmia. No, otetaan sitten seuraavassa kuviossa vertailuun sit kaksi suurta taloutta. Tässä on Yhdysvallat ja Saksa. Ja tämä ehkä hyvinkin kuvaa myös molempien tilannetta, että millaiset tekijät voivat vaikuttaa tämmöiseen työmarkkinoiden kohtaantoon. Ja voidaan aloittaa vaikka tuosta hieman korkeammalla olevasta Yhdysvaltojen tilanteesta. Eli tuossa nähdään, että tuo Yhdysvaltojen Beveridge-käyrä näyttää vähän tuommoiselta ikään kuin uun muotoiselta, että voidaan ajatella, että tuo Beveridge-käyrä on siirtynyt oikealle päin tuossa vuoden 2009 lopulla. Eli vuodesta 2001 vuoteen 2009 toi käyrä näyttää aika lailla vakaalta, että siellä on tämmöinen selkeä negatiivinen yhteys noiden avoimien työpaikkojen ja työttömyysasteen välille. Mutta sitten vuonna 2009 toi käyrä lähtee sitten ihan eri uralle tuonne vuoteen 2015 saakka, eli ollaan korkeammalla tasolla. Ja syynä tähän todennäköisesti on tosiaan toi Yhdysvalloissa ollut finanssikriisi ja erityisesti myöskin, mitä se lähti liikkeelle asuntomarkkinoilta. Eli monissa paikoin asuntojen arvo romahti. Ja jos kotitalouden varallisuus on hyvinkin paljon keskittynyt tähän nimenomaan asuntoihin, niin silloin on hyvin vaikea sitten työpaikan perässä muuttaa toiselle paikkakunnalle, jos myymällä oman asunnon siitä käytännössä ei jää käteen paljon mitään.
niin tämä on tavallaan hillinnyt Yhdysvalloissa tätä muuttoliikettä, koska Yhdysvallat on laaja markkina ja siellä perinteisesti on niin kuin työvoima siirtynyt kaupungista toiseen tai osavaltiosta toiseen sen mukaan, että missä on hyväpalkkaisia töitä tarjolla. Mutta nyt tämä asuntomarkkinoiden kriisi on sitten Yhdysvalloissa tämän Beveridge-käyrän perusteella johtanut siihen, että tämä työvoiman liikkuvuus on heikentynyt. Eli tosiaan tässä näkyy tämmöinen yhteys asuntomarkkinoiden ja työmarkkinoidenkin välillä. No, Saksan käyrä, Beveridge-käyrä on sitten oikeastaan koko tässä samalla jaksolla tuolla Yhdysvaltojen käyrää alemmalla tasolla. Eli Saksassa vaikka avoimia työpaikkoja on vähemmän, niin työttömyysaste on liikkunut tuolla samoissa lukemissa. Et siinä mielessä ehkä sitten Saksan työmarkkina on jossakin määrin toiminut tehokkaammin kuin tuo Yhdysvallat, vaikka Saksassakin työttömyysaste on ollut välillä tuolla yli 10% luokkaa. Ja jos Saksan tilannetta halutaan miettiä, että miksi tälläkin voidaan tuon Saksan käyrässä ehkä nähdä jonkunlainen siirtymä tuossa finanssikriisin jälkeen. Ja Saksassa yleensä tavallaan sit kiinnitetään huomiota tämmöisiin työmarkkinoilla tehtyihin politiikkauudistuksiin. Puhutaan tämmöisistä Hartz-uudistuksissa, jossa yhtäältä lisättiin tukea näille työnhakijoille, jotta työnhakijat löytäisivät helpommin työpaikkoja ja työllistyisivät. Eli tämä tämmöinen tuen lisäys on siinä yksi osa. Toisaalta myöskin sitten ansiosidonnaista työttömyysturvaa heikennettiin. Eli portaittain se työttömyysturva laskee, kun työttömyysjakso kestää kauemmin, jolloin tietysti työntekijöillä on suurempi kannustin sitten etsiä nopeasti töitä ja palata työelämään. Ja näiden tällaisten Hartz-uudistusten myötä voidaan ehkä nähdä tuossa jonkinlainen siirtymä myöskin tuossa Saksan Beveridge-käyrässä vasemmalle. Eli tietenkin vasemmalla on parempi, että jos pidetään avoimet työpaikat kiinteänä, niin työttömyysaste on alhaisempi, niin se on tietenkin parempi kuin että on korkea työttömyysaste. Ja sitten jos vielä verrataan, että miksi sitten Saksan tämä Beveridge-käyrä on paljon alemmalla tasolla kuin Yhdysvaltojen, niin tietenkin Saksa on paljon tiheämmin asuttu maa kuin Yhdysvallat, eli se voi auttaa kohtaantoon. Jos mietitään vaikka tätä Ruhrin teollisuusaluetta, jossa on paljon tämmöisiä kaupunkikeskittymiä hyvin lähellä toisiaan, on hyvät liikennejärjestelmät, on autobaanit, jolla voi siirtyä nopeasti kaupungista toiseen, niin tietenkin sitten se työmarkkinoiden kohtaantoa parantaa, että on suuri määrä työnantajia ja työntekijöitä lähietäisyydellä tai ehkä niin kuin ajallisesti lähietäisyydellä toisistaan verrattuna hyvin suureen ja maantieteellisesti laajaan Yhdysvaltoihin, jossa sitten käytännössä ehkä joutuu sitten muuttamaan oikeasti kaupungista toiseen, jos haluaa vaihtaa työpaikkaa. Eli yhteenvetona, mitä tuo Koren oppikirja mainitsee työmarkkinoiden kohtaannosta ja mitä tekijöitä siihen vaikuttaa, niin ensimmäisenä tämmöisenä bullet pointtina oppikirjassa mainitaan työnhakijoiden ja tarjottujen työpaikkojen sijainti ja ominaisuudet, miten hyvin ne vastaavat toisiaan. Ja tosiaan sijainnin suhteen toimivat asuntomarkkinat voivat auttaa parantaa kohtaantoa. Eli esimerkiksi usein Suomessa viitataan Helsingin ja pääkaupunkiseudun kalliiseen asuntojen hintoihin ja pulaan kohtuuhintaista vuokra-asunnoista, mikä voi heikentää sitten mahdollisuuksia työntekijöiden siirtyä maakunnista pääkaupunkiseudulle töihin. No sitten ehkä liikennejärjestelmä. Tätä ei mainita oppikirjassa, mutta voisin tuoda tämän myöskin esiin, että tietenkin myös tämmöinen pendelöinti on hyvin paljon lisääntynyt myöskin Suomessa viime vuosikymmeninä, ja mitä toimivampi liikennejärjestelmä, mitä lyhyemmät matka-ajat, niin sitä helpompi on myöskin käydä töissä toisella paikkakunnalla. Ja tietenkin tähän myös voi vaikuttaa tämä tämmöinen etätöiden lisääntyminen, varsinkin koronapandemian jälkeen, joka voi sitten taas parantaa työmarkkinoiden kohtaantoa
Ja osin tämä tämmöiset niin kuin tekijät voivat myöskin niin kuin osaltaan selittää ehkä tätä positiivista työllisyyden kehitystä huolimatta tästä lievästä taantumasta. No, väestön tiheys on tietenkin olennainen, kuten mainitsin tuossa, että mikä Saksan kohdalla verrattuna Yhdysvaltoihin voi selittää tuommoista parempaa kohtaantoa. Ja itse asiassa Suomessakin väestön on, kehitys on ollut työmarkkinoiden kannalta ehkä myönteistä siinä mielessä, että on ollut muuttoliikettä kohti tämmöistä maakuntien kasvukeskuksia ja tietenkin erityisesti pääkaupunkiseudulla, jolloin korkeampi väestötiheys helpottaa tätä työpaikkojen ja työntekijöiden kohtaamista. No, yksi tärkeä tietenkin syy sitten, mikä voi heikentää tai aiheuttaa näitä tämmöisiä kohtaanto-ongelmia, on tämä osaaminen. Ja tässä esimerkiksi nyt voi ajatella tätä Suomen ICT-sektorin kriisiä, varsinkin kun Nokian matkapuhelinvalmistus loppui Suomessa. Ja toisaalta myöskin esimerkiksi metsäteollisuudessa on ollut myöskin tuota huomattavaa rakennemuutosta. Eli sitten tavallaan vaikka onkin paljon tuota pulaa työntekijöistä joillakin aloilla, niin välttämättä sitten se työntekijöiden osaaminen ei sitten riitä tai on hyvin vaikea esimerkiksi jostakin paperitehtaan työntekijöistä nyt sitten muuntua joksikin ICT-insinööriksi. Ja sitten tämmöisissä tarvitaan tietenkin koulutuksella merkitystä, että minkälaisille aloille koulutetaan nuoria ihmisiä, mutta sitten tietenkin myös työelämässä olleiden uudelleenkoulutuksella kenties tätä työmarkkinoiden kohtaantoa voitaisiin parantaa. No, kolmantena tässä Koren oppikirjassa mainitaan tämä, että työnhakijoilta ja työntekijää hakevilta yrityksiltä puuttuu tarpeellista tietoa. Että tässä tietenkin sitten työnhakijoille suunnatut erilaiset tukipalvelut voivat parantaa kohtaantoa. Tietenkin on erilaisia tämmöisiä internetpohjaisia tai tämmöisiä ikään kuin ilmoitustauluja ynnä muuta, mutta sitten tietenkin työnhakuun liittyy muutakin kuin että havaitsee työnhakuilmoituksen, muun muassa se, että miten osaa kirjoittaa ansioluettelon tai tuoda sen oman osaamisensa esiin, miten aktiivisesti käy erilaisissa työhaastatteluissa ynnä muuta. Ja nyt ehkä sitten oppikirjassa tästä puhuttiin hyvin vähän, mutta tietenkin tässä kotimaisessa keskustelussa hyvin paljon puhutaan näistä työnhakijoiden kannustimista ja erilaisista kannustinloukuista. Et tietenkin jos tavallaan työnhakija työllistyessään sit menettää hyvin monia erilaisia yhteiskunnan tukia, mukaan lukien asumistuet, niin voi tietenkin aiheuttaa tämmöisen väärän kannustimen, niin kuin ikään kuin välttää sitä työllistymistä. No, tästä kannustinloukosta on tietenkin varmaan eri tutkijatkin hyvin, hyvin montaa mieltä, että missä määrin kannustinloukut on ongelma. Uskon, että jossakin tapauksessa varmastikin näin on, mutta että kuinka laaja se ongelma sitten oikeasti on, niin siitä voi olla tietenkin montaakin mieltä. Mutta tarkastellaan nyt sitten tätä lopultakin sitten Suomen työmarkkinoita tämän Beveridge-käyrän nojalla. Eli tälle kalvolle mä oon ottanut sitten työ- ja elinkeinoministeriön tietojen perusteella laaditun tämmöisen euro- ja talousnettisivulla esitetyn Beveridge-käyrän. Tämä ulottuu vuoden 2000 alusta vuoden 2021 heinäkuulle, eli ihan nämä tuoreimmat tiedot ei tässä ole mukana. Mutta tässä tavallaan nähdään hieman huolestuttavasti, että miten tämä Suomen Beveridge-käyrä on siirtynyt ylöspäin ja oikealle päin. Eli tässä voidaan niin kuin nähdä ehkä tuo 2000-luvun ensimmäinen vuosikymmen on kohtalaisen vakaa tuommoinen Beveridge-käyrä, mutta sitten tuolla finanssikriisin jälkeen siirryttiin ikään kuin uudelle ihan selkeästi ylemmälle tasolle tuossa ainakin vähintään tuolta 2016 lähtien.
Ja sitten vielä täällä 2020-luvulla on vielä sitten siirrytty vieläkin korkeammalle tasolle. Eli jos verrataan nyt näihin muiden maiden esimerkkeihin, niin tämän beverage-käyrän mielessä tämä työmarkkinoiden kohtaanto-ongelma on käynyt entistä vaikeammaksi koko ajan Suomessa. Eli vaikka meillä on hyvin paljon avoimia työpaikkoja, yritykset puhuu monilla aloilla työvoimapulasta, niin siitä huolimatta meillä on myöskin satoja tuhansia työttömiä työnhakijoita. Eli nämä työpaikat ja työnhakijat tai kohtaavat entistä heikommin. Et vaikka sinällään se työllisyystilanne olikin kehittynyt hirveän positiiviseen suuntaan, niin edelleen tämä beverage-käyrän mielessä tämä kohtaanto-ongelma on hyvinkin todellinen. No, en malta sitten olla myöskin tuomasta tässä lopuksi esiin sitten tämän Petteri Orpon hallituksen kaavailemia työmarkkinoiden uudistuksia, joita pidetään yleisesti historiallisen suurina. Eli varmastikin tämän beverage-käyrän nojalla tämän kohtaanton parantamiseen olisi todellakin tarvetta. Sitten toisaalta, jos mietitään sitä työllisyysasteen positiivista kehitystä, niin sitten tavallaan vaarana on, että jos tässä sitten työmarkkinajärjestöt, esimerkiksi erityisesti ammattiyhdistysliike lähtee lakkoilemaan, niin täällä saattaa tietysti olla myöskin sen kannalta pelottavia tulevaisuuden näkymiä. Eli tietenkin näistä työmarkkinoiden uudistuksista, siellä on muun muassa puhutaan lakko-oikeuden rajoittamisista, heikennyksistä, työttömyysturvaan, erityisesti ansiosidonnaiseen työttömyysturvaan ja sosiaaliturvaan. Että nämä on tietenkin yritysten kannalta ja yrittäjien kannalta nämä tämmöiset on tietenkin positiivisia, tämän tyyppisiä uudistuksia yritykset on toivoneet jo pidemmän aikaa. Sen sijaan tietenkin ammattiyhdistysliike ei oikein näistä pidä, mikä on hyvinkin ymmärrettävää. Ja nähtäväksi jää, että minkälainen ennen lakkoaalto näistä kenties tässä lähiaikoina tulee ja pystyykö sitten tosiasiallisesti hallitus viemään nämä hallitusohjelmaan kirjatut uudistukset sellaisenaan läpi vai joudutaanko tekemään jotain kompromisseja. Eli hyvin, hyvin mielenkiintoisia aikoja tässä suhteessa elämme. Kiitoksia mielenkiinnosta ja palataan asiaan. Moi moi!